Paasis! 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 Ai vittu! Mitä vittua? Tää mennä YouTubeen. Ai vittu, ottakaa! Voitis katsoa, kun minä 10 vuoden vasta USA-presidenttiä. Joo. Sama juttu. Yes we can! Obama suck my dick! Mitä ne jenkit huutaa paasis? Tai hei! Peisis! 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 Oi! Tätä ei mene mikään YouTubeen. Eipä! Pistä nyt joku sellainen tagi, et sä sit löytää. Ei mitään niinku, että känniset idiootit kaupungilla, vaan jotain Lappeenranta. Joo. Sit mä löydän sen, kun mä menen